tervetuloa Pro-sarjaan. Olet paikkasi ansainnut. Erittäin hyvä suoritus. FDO Street-mestari saapui Pro-sarjaan ja saapui ihan kunnioitettavin otteen ja 4. sija. Mahtavaa. Oli kiva. On. Enemmän kuin tyytyväinen. Auto toimi. Joo. Kaikki toimi tosi hyvin. Mitäs talven aikana, kuinka paljon tuli muutoksia? Isompi ahari ja paino lähti joku 100 kiloa. Mutta aina vain se oli aika painavat, kun käytiin punterilla. 1470 paino kuskin kanssa. On se aika Onneksi on alavääntöä, niin se lähtee hienosti alhaalla vetää. Remmin moottori on kiva. Kyllä. On sillä keskerovääntö aika kiva. Yli 500 newtonia voi olla keskerovääntö. Joo, ja vetoaluetta on kumminkin vissiin mistä alkaa ja mihin loppuu. 2 tonnissa oli noin 400 newtonia ja 3 500 ja 4 600. Ja kuinka pitkällä sitä lauletaan? 7 tonnia nyt. 5 tonnia vetoaluetta, se on varmaan ihan mukava auto ajaa. Kyllä se paikka on huonoja ranteita. No mut niitä hähtii taas lämmittelee hyviä. Kyllä tolla 4 lajittelu 4 ja kisan 4, niin sit tuli ihan hienot pisteet. Joo, tästä on kyllä hyvä lähteä. Kyllä nyt tavoitteeksi vähän muutenkin, kun nyt oli tavoitteena kaaviopaikka, niin nyt täytyy nostaa vähän korkeammalle tavoitteeksi. Kokeneen Pro-ketun pihalle. Kinkereistä. Janne Laakso ja pikkasen erilaisissa puitteissa ollaan haastattelemassa. Kuopion driftipäivä on ohi ja Kaliskruisingit menossa. Miljoonia ihmisiä ympärillä ja mekin ollaan täällä näin. Kohta alkaa palkintojen jako. Mitäs noin yleisesti? Millainen oli päivä? Aika hieno, aika vaikuttava tämä väkimäärä. Ei oo ollut koskaan tämmöisessä tapahtumassa vastaavasta tai sielläkin kun mentiin tuomioistuin ja yleisön eteen, ennen kuin julkistettiin voittaja finaalista, niin aika vakuuttava oli se ihmismäärä. Mentiin miehen hiljaisesti. Niin ja sehän siinä kaiken huippu oli, että siitä oli jo aika paljon porukkaa karannut pois, että sitä oli varmaan 500 000 ihmistä enemmän siinä parhaimmalla hetkellä. Lajittelun loppuvaiheessa oli aivan käsittämättömän paljon porukkaa. Varmaan veikkailtu tuhansia. Kyllä mä lähden tuhansista puhumaan, ei oo UAT saatu tarkkaan lukemaan, mutta katsotaan siitä, mutta on se siistiä tommoselle määrälle mennä. On, aivan eri. Ei ollut vastaavaa tilannetta koskaan. Ihan eri fiilis ajaa, kun niin paljon väkeä katsomassa. Mites tolle, millainen se rata oli sun makuun? Nopee, mutta hidas. Ja kapee. Erittäin kapee tämmösen valalle. Joo, mutta nyt rupee luottoa, autoa riittää ja tossa mainitsit itsekin jotain, että vähän rupee tuntua siltä, että kuskikin osaisi jotain. Pikkuhiljaa tulee itseluottamus tietysti ja rupeaa kutsumaan itsensä pro-kuskiksi, että katsotaan loppukaudesta, ruvetaan oikeesti jo. Mutta pistetään en oo laskenut, mutta katsotaan saumaa ajaa vaikka vielä mestaruudestakin. Ja tämän osakilpailun kakkonen, viime vuoden FCA-mestari, tämän vuoden Pro-tulokas, Janne Laakso.
Saarinen radalle Suomen sarjassa tällä kaudella tuli tutustumaan Produkteihin ja hakemaan